Burgerikiekko on syöty ja hommelit hoidettu. Mörkulle täällä on muuten tuuli ja kylmä semmonen. Tässä tultiin vielä, tai käytiin tuossa kävelemässä Rokin kanssa tuolla metsän siimeksessä. Sai tarpeensa tehdä. Ja tällä viisiin on muuten tosi viliponen tuuli. Ui, saakeli. Oikein housut lepaattaa. Mutta, mikähän oli tuossa vähän aikaa sitten taivaalla? Joku ihmeellinen valoilmiö. Harmi, kun en silloin kuvannut. Oli kyllä mahtavan näköinen ilmiö. Mikä lie. Niitä aina välillä valoilmiöitä näkyy. No mikä sitä nyt tippuu oikein, voi jumaliste.